No niin, moikka kaikille. Multa on toivottu videoita siitä lähtien, kun mä oon aloittanut bloggaamisen. Eli nyt olisi sit korkea aika tehdä jonkun näköistä videosettiä teille. Ette näe mun lärviä, en vielä osaa olla rentona videoissa, mutta nyt olisi hyvä hetki esitellä pikkuveljen vaatehankintoja. Eli lähdetään tuolta reunasta liikkeelle, niin siellä on tuommoinen aivan ihana valkosiniraidallinen jumpsuitti. Ja se on tuolta Lindexistä jo nyt kesän aleista, eli se on ihan uusi. Sitten lähdetään eteenpäin, eli tää on Niilon vanha, tää on tämmönen villainen jumpsuitti kanssa. Se on koko 50, katsotaan 50, että se nyt meni ihan muutaman päivän sitten isoveljelle, että katsotaan minkä kokoinen kaveri tällä kertaa tulee. Tää on uusi Rodinin ihan tämmönen basic pipo, ihana baby blue väri. Mä oon ihan hurahtanut siniseen, ehkä huomaatte sen. Sitten ihan peruspodeja on muutama, eli on tommonen raidallinen, vaalea ja sitten vähän tummempi sininen. Se on tuolla takana, mutta se on ihan peruspodi siis. Sitten täältä kaikkien alta löytyy tää ihana haalari, minkä mä ostin Lindexin alennusmyynneistä. Ja tosiaan niin kuin huomaatte, niin se on iso. Eli ei ole vastasyntyneille tulossa, vaan se tulee sitten käyttöön toivottavasti ekana syksynä. Oli ihan pakko ostaa, kun oli -50% alessa ja tosissaan tykästyin niin kovin tohon fillarikuosiin. Joo, sitten on ihan peruspaitoja. Tämmönen napillinen paita löytyy. Se on saatu lahjaksi. Sitten me saatiin semmonen kiva pussukka, katsotaanpas. Se oli tämmönen pussukka, niin siellä oli toi paita ja kuolalappu ja siihen sitten harmaat housut. Tää on aika symppis kanssa. Vähän ehkä arka väri, näen jo ensimmäiset puklut siinä, mutta se on sen ajan murhe. Sitten tuolla oli tosissaan ihan toi peruspodi vaan. Ja sitten tulee tämmönen tähtipaita. Tääkin on saatu lahjaksi. Ja tääkin on sitten jo itse asiassa vähän, ei, tää on 62. Eli aika lailla pikkuselle vastasyntyneelle. Söpöt housut. Mä en kestä, nää on niin söpöjä tämmöiset pikkuhousut. Ja isoveljen vanhaa perittyä minirodinia. Tää oli ihan meidän favoritti. Ja tämmösen pipon on saanut tosissaan apteekista, kun on ostanut kefilustippaa. Sellaisia. Ja näitä on ihan sikana lisää mun porukoilla. Tässä nyt oli ekat teille videon merkeissä.